No niin, nyt poljet oikein tosi kovaa. Äläkä kattele tänne. Polje, polje, polje. Noi, hyvä. Kato. Stop! Nyt. Ja kato. Hieno! Hyvä Leo! Ota jos on vielä tuolla. Ja ylpeä vaari. Mummi. Joo, mummi väliin. Täällähän on tapahtunut, toiset on ollut töissä, niin täällä on tapahtunut vaikka mitä. Poika oppinut ajaa pyörällä ja... Tätä ei voi kuule tuolla kivellä, Mikko vielä laittaa. Ei. Katsotaan nyt kun se mummi tekee sama. Mitäs se sujuu? No niin. Toinen jalka maahan. Noin. Että pysyy pyörä pystyssä. No niin. No niin, polje. Hyvä. Vau, polje vaan. Juu, polje sillä lailla. Vielä nyt kaara tänne päin. Hyvä! Ihan Leo! Johan on jotakin.